5. Oho. Vasen täys miinus, pidun pitkä, 180. Oikee eri plus pitkä yli, hämää. 7. Oikee eri plus 4. Oikee eri plus pitkä. Jatkuu nyt 220. Nyppy 100. Pikku nyppy 120. Nyppy jatkuu vasen eri plus, pirun pitkä. 7. Pikku nyppy oikee täys miinus pitkä. 8. Oikee nopee. 7. Huomio vasen täys jatkuu nyppy oikee eri lyhyt. Jatkuu vasen eri. 150. Oikee eri plus 100. Oikee täys miinus yli. Jatkuu oikee eri plus yli. 4. Huomio. Vasen tosi hidas, pitkä pyöree. Älä. Jatkuu oikein nopee. 5. Vasen eri plus, pirun pitkä. 100. Oikein eri pitkä ylös. 4. Vasen eri plus lyhyt. 4. Oikein täys miinus jatkuu nyppy 5. Vasen täys miinus 5. Oikein täys miinus pitkä lopussa yli 100. Nyppy 8. Vasen eri plus pitkä alussa yli 7. Huomio, oikein nopee miinus yli. Jatkuu vasen nopee. Jatkuu oikein täys miinus 8. Oikein täys miinus pirun pitkä. Jatkuu nyppy 6. Oikein eri plus lyhyt 4. Vasen eri pitkä. Aukee. 200. Hyvä. Pikku nyppy jatkuu oikein täys yli 200. Pikku nyppy 2. Huomio. Vasen M jatkuu oikein K yli 100. Joo. Vasen täys 101. Vasen eri plus jatkuu oikein täys miinus yli 100. Oikein eri pitkä. Jatkuu nyppy vasen täys miinus 7. Nyppy jatkuu vasen täys 3. Vasen täys yli 6. Oikein täys yli 4. Vasen eri. Jatkuu hae oikein plus yli. Oikein eri plus yli 100. Oikein täys miinus 7. Vasen täys miinus pitkä 250. Vasen täys 7. Oikein eri pitkä tirraa. Jatkuu huomio nyppy 2. Vasen nopee miinus. Huomio nyppy 2. Vasen nopee miinus. 101. Vasen täys miinus. Usko pikku sumppuu 100. Vasen eri plus silta 71. Vasen eri. Jatkuu nyppy heti oikein täys. Maali 150. 431.